No niin, morjesta, täällä olemme ja nyt tänään pelataan vähän PlayerUnknown Battlegroundia. Tää on, aika moni varmaan tietää tän pelin, samantyylinen kuin Fortnite. Mä oon tätä nyt jonkin verran pelannut, kuten näette. Mä oon pelannut vaan soloa pääasiassa. 33 matsia ja vaan 11 tappoa. Mä en tiedä kuinka tarkkoja nää on. Musta tuntuu, että mulla pitäisi olla enemmän kuin 11, mutta voi olla, että mä oon väärässä. Mut tosiaan, aika moni varmaan tietää, että mikä tän pelin idea on. Yritetään selviytyä mahdollisimman pitkään, kerätään tavaraa ties mistä ja... No, ei kai siinä sen kummempaa, että mennään suoraan vaan peliin ja... Toivottavasti löydetään saman tien peli. Mutta... Joo, mä otan teidät mukaan sitten, kun tää alkaa. No niin, elikkä... Peli on ihan just alkamassa. Mä en tiedä kuinka hyvin tää peli nyt pyörii, kun mä kuvaan, mutta... Toivottavasti tarpeeksi hyvin. Elikkä me ollaan täällä... Oh. Juu, morjesta. Eli me ollaan täällä aavikkokentässä. Odotetaan, että hypätään täältä pois. Me ollaan tulossa varmaan joo täältä päin. Mä tykkään aina mennä tämmösille alueille, missä ei oo paljon mitään. Mä tykkään vältellä näitä isoja alueita, koska ne on yleensä eniten porukkaa. Mä haluan aina rauhassa saada kerätä alussa kaikki tavarat. Veikkaan, että tää voisi olla aika hyvä mesta. Lähtee. Lähetään nyt. Eli tää on siis selviytymispeli. Ja... Aika ihmeiset, jos ette oo kuullu vielä tästä pelistä. Tää on nimittäin varmaan tällä hetkellä yksi Steamin pelatuimpia pelejä. Tilastojen mukaan näin on. Mutta toivottavasti nyt löydetään saman tien jotain hyvää tavaraa. Mitä mä oon ainakin itse huomannut, tätä tosiaan paljon vielä ehtinyt pelaamaan, mä en ole ihan hyvä tässä, mutta mitä mä nyt oon vähän ehtinyt huomaan, niin tärkeintä olisi heti löytää ainakin reppu, koska tavaraa löytyy yleensä aika hyvin, niin on sit kans hyvä, että on se reppu. Sekin täytyy... Siitä eka tappu. Aika hyvä alku kuitenkin. Mutta se tuli tänne aika myöhään. En tiedä, että mistä se sit hyppäs. Löytyy haulikko. Haulikonkaan oikein osaa. Se on yksi sellainen, missä mun täytyisi parantaa. Kyllä mä sille yhden tapon visiin on joskus saanut, mutta... Sillä pitäisi ampua niin läheltä ja... Et se on tehokas, mutta... No niin, tää poliisvest on aika hyvä. Tää vähän armoriakin. 9 millisiä. Mä en välttis oikein tartte niitä. Täällä ei paljon tavaraa ollut. Reppu olisi nyt kova. Koska niinku jotkut bandaketkin, niin nekin ihan järkyttävästi. Ja siinä se löytyy. Reppu löytyy. Siitä saadaan... Nyt meidän kapasiteetti on 400, että se on aika kova. Kaasumaski. Mä en oikein koskaan... Mä en tiedä, onko tosta paljon hyötyä, mutta siinä... Kypärä, todella hyvä. Suojaa päätä. Ja sitten... Varusteita oikein näistä kompensaattoreista ja forkeripeistä, niin mä en niistä oikein ole välittänyt, että... Aina noin lisävarusteet, mitä mä kerään yleensä on tähtäimet. Että esimerkiksi noikin, niin en mä... Noita yleensä poimia. Siellä on ulkona yksi ei. Oi. Mun olisi pitänyt ehkä tähdätä tossa. Ehkä vähän typerästi lähin yrittäen ilman tähtäintä. Nyt ei päästy pitkälle. Katsotaan sitten, paljon mä tein damakeen. Kiva asuste. Katsotaas. Kuulikohan se mut? Vai mitä? Miten se... Ah, no ovi on auki, no se on tietysti yksi ja... No niin, ja se kuuli, mutta se sitten se näki mut. Kyllä mä tein hyvin damakeen, mutta olisi pitänyt käyttää tosa tähtäintä. Ihan selvästi. Tuo oli typerä virhe. Tässä näkee, mä en oo mikään hyvä. Mä yritän koko ajan tulla paremmaksi, mutta...
Jos jotain vinkkejä, mitä haluatte kertoa, niin otan ihmeessä vastaan. Kaikki apu on tarpeen. Mä olisi joskus hienoa soolona voittaa. Mä en tiedä, tuleeko mä edes koskaan pelaa tätä minä squadina tai duona tai... Ehkä joskus, mutta... Just nyt soolona mä pelailen tässä ja... Toivottavasti nyt tässä kolmannessa ottelussa tulisi jotain menestystäkin. No niin, peli numero 3 on alkamassa pikkuhiljaa. Jos nyt selvittäis vähän pitemmälle kuin tuossa äskeisessä, niin sekin olisi aika hyvä mun mielestä. Katsotaan miten käy. Mä en oikein, tää aavikkokenttä, sillä nimellä mä tätä kutsun, niin mun mielestä tää ei ole yhtä hyvä kuin se. En mä näiden kenttien nimiä tiedä, mut se. Tai se on joku ihan perus kenttä. Mä en tiedä näiden nimiä, ei näitä varmaan oo missään. Mä en tykkää tästä niin paljon kuin siitä yhdestä toisesta. Täällä on niin avointa, täällä on hankala piiloutua. Täällä esimerkiksi puita on paljon yhtään. Täällä on niin paljon tuommoista aavikkoa vaan. No nyt jään tässä pois. Tässä jää aika moni muukin itse asiassa, eli... Mä toivon vähän miettiä, miten mä tän teen. Jos mä leijailen vähän aikaa. Mä en haluaisi nyt hirveesti alkaa tappelemaan tässä heti. Koska äsken nähtiin jo, että mitä tapahtuu, kun mä lähden keräämään paljon tavaraa. Paitsi, että mun olisi äsken pitänyt käyttää sitä tähtäintä edelleen. Se oli paha virhe. Tähtäimenä olemaisin ehkä saanut osuttuakin jopa sen päähän. Okei, toi ei menee tonne. Nyt jos mä nopeasti löydän täältä jotain, niin ei, kun sekin tulee tänne. Mä luulen, että se menee tuon toiselle mestalle. Okei. Okay. Jos mä nyt nopeasti löydän täältä... Jos mä nyt nopeasti löydän täältä jonkun aseen, niin pystyisin ampuun tuon saman tien. Noni, ja siitähän se löytyy. Eka ase saman tien. Sit vaan... Eiku nyt mulla on ne molemmat. Joo. Aivan oi. Tai sit se ei oo edes mennyt mihinkään taloon ja se vaan odottaa. Jossain. Mä en tiedä, että on vähän riski. Ehkä mä vaan hyppään tosta ikkunasta takas ulos. Musta tuntuu, että just nyt toi ovi ei ole paras vaihtoehto. Kovasti nyt yritän löytää sitä, mutta ei oo niinku mitään ideaa, minne se on mennyt. Yritän vähän sniikkailla täällä. Kaksi. Hyvää rifleä, niin mä nyt ehkä viitsis. Alkaa heittää niitä pois. First aid kit, nice. Vähän panoksia, kyllä kiitos. Mä nyt vaan haluan tietää, missä se yksi äijä pyöri. Onko se tulossa tänne päin? Ei näy vieläkään. Eikä myöskään kuulu. Kun nyt puhun niin paljon, niin... Mä en kuule hirveen hyvin. Että missä se mahdollisesti on. Okei, täällä ei oo mitään. Paitsi että... Ei, sama homma. Boom, hyvä. Tätä mä kaiposinkin. Onks tuolla vielä joku? Mä en yhtään tiedä. Se ei siellä välttämättä oo. Enää. Mä veikkaan, että mä lähden pois täältä, sillä mä en nyt ota sitä riskiä, että siellä on joku ja mä menen sinne. Olisiko täällä ylhäällä jotain? Ei, tää on vaan hyvä paikka sniputtaa. Ei oikeastaan mitään muuta. Mä tutkin sitten näitä alueita vähän. Tosiaan tämmönenkin kasvillisuus, niin tässä on tosi hyvä piiloutua. Kyllä nääkin on nämä tutkittu, koska tuolla on ovi auki. Joo, okei. Okay. Ehkä mä sit jätän tän väliin. Mä nyt tosiaankaan haluaisin taas mennä kuolla tässä. Mä haluaisin yhden tapon saada ainakin ja sit selvitäkin ihan mielelläni jonkin aikaa.
minne seuraavaksi? Mennään nyt hetkeksi miettimään tätä asiaa. Tuolla olisi noin pari taloa. Voisin jatkaa ehkä etenemistä sinne. Mä jatkan sinne. Mennään katsomaan, olisiko siellä meille jotain. Jos olette itse pelannut PUBGia, niin mitä te olette tykänneet? Mä oon ainakin ihan koukussa tähän. Kun FIFAkin on niinku... FIFA on ollut mulle 3-5 vuotta niinku se ihan ykköspeli. Mä en oikein mitään muuta olekaan pelannut kuin FIFAa. Tutkaa, tää PUBG on niinku nyt ainakin tällä hetkellä paljon koukuttuvampi. FIFAssa mä pelaan edelleen Squad Battlesia. Sain muuten viime viikolla Squad Battlesista ekan kerran Elite 1 ja sen avulla sain Rio Ferdinandin SPC suoritettua. Mä voin tehdä tiimipäivitystä kyllä jossain kohtaa ja... Kyllä mä edelleen Squad Battlesia pelaan aktiivisesti, mutta en mä esimerkiksi Foot Championsissa ole taaska mukana. Tarkoitus oli, mutta se sit vähän jäi. Joo, ja tääkin on nämä tutkittu, koska täällä on ovet Sepposen selällään. Jaa. Tuolla kovasti ammuskellaan. Mutta tääkin nyt kerran on tutkittu, niin minne mä menen nyt? Vähän niinku... Okei, jää se alue pienenee, niin kuin näette, tää on tää sininen rinki, eli... Mä nyt vähän mietin, minne tää alue voisi siirtyä seuraavaksi. Mulla ei mitään hajua. Tarkkaillaan nyt vaan vähän ympäristöä vaikka eka. Onks täällä joku? Ei näy, eikä kuulu. Se on ihan hyvä. Tähtäin olisi nyt kova. Ja sit vähän lisääviä panoksia tähän M1:een. Katsotaan, jos tänne olisi jätetty. Panoksia ei kyllä harvoin löydä. Varsinko semmoisista taloista, niinku, missä on porukka jo käynyt. Kyllä ne on niin kovaa valuuttaa. Ja pelkästään sekin, että otat panoksia, ettei muut saa niitä, niin sekin on jo aika hyvä temppu. Mä en sitä yleensä tee, mä en halua täyttää mun reppua. Semmosilla tavaroilla, mitä mä en itse tarvii. Okei. Joo, ei täällä oo mitään. Tää on taidot tyhjentää jotain koko mesta. Tää on hankala. En oikein tiedä, minne pitäis mennä tässä kohtaa. Vai jatka jonnekin. Jaha. Okei, tuolla. Mä en päällä. Joo, mä näen sut kyllä. Aika huonosti näen, mutta näen kuitenkin. Okei. Vähän nyt Tää on nyt vähän hankala tilanne. Se on tuolla savussa. Okei, mä näen sut. Kyllä ilmankin. Mut eikö muka... Hetkonen, mitäs kuteja nää käyttää? 5-5-6, no mähän sain niitä just lisää. Mulla oli niitä sit vaan niin vähän. Okei, mutta saatiin siitä se yksi tappo, mitä mä toivoin. Mä vähän etenen tällä. Okei, alue on taas niinku pienentynyt. Täytyy vähän miettiä. Vois kuvitella, että se pienentyy jonnekin tonne. En tiedä minne mun pitäisi tässä nyt lähteä menee. Joo, okei. Toi oli virhe. Mut hei, top 14... 16 mä olin, okei. Ei huono. Mut joo, ei siinä muuta. Kiitos kun katsoitte ja... Kerrokaa jos haluatte tätä lisää. Ei muuta. Morjes.